Moikka! Me ollaan Johannan kanssa tultu geokätköilemään. Ja ennen kuin me lähdettiin tänne, niin me haettiin geokätköt.fi-sivustolta vähän tietoa tästä asiasta. Ja sieltä me mentiin sivustolle geocaching.com, missä pitää ensin luoda tili, että voi aloittaa tämän harrastuksen. Ja sen saman sivuston, eli geocaching.com-sivuston avulla sen kirjautumisen jälkeen ja tilin luomisen jälkeen pääsee sinne karttapalveluun, että pystyy lähteä etsimään niitä geokätköjä. Mutta geokätköilyyn tarvitset kuitenkin GPS-laitteen, ja jos sulta kännykkä löytyy, niin kännykkään kannattaa ladata sovellus, mikä näyttää tältä. Ton näköinen vihreä sovellus. Sinne sitten kirjaudutaan sisälle niillä tunnuksilla, mitkä loit aikaisemmin. Ja pääset kirjautumaan sisälle ja sieltä sitten karttapalveluun ja näet lähellä olevat geokätköt tai niiden paikat. Kun olet löytänyt kätkön, niin se kannattaa merkata suoraan sen sovelluksen kautta, että olet löytänyt sen. Eli sitten se kertoo sille kätkön piilottajalle, että joku on siellä käynyt. Ja kannattaa myös ottaa kynä mukaan, koska siellä kätkössä voi olla joku pieni vihko tai vastaava, mihin kirjataan ylös myös kynällä, että oot paikalla käynyt. Ja myöskin, jos sitä kätköä ei löytynyt, niin se kannattaa merkata sinne sen sovelluksen kautta suoraan. Vaikka se vähän harmittaakin ehkä, että se kätkö jäi löytymättä, mutta se kertoo sille kätkön piilottajalle, että jos vaikka tulee monta sellaista ilmoitusta, että sitä kätköä ei ole löydetty, että jos se on mahdollisesti vaikka kadonnut tai jotain muuta vastaavaa, niin piilottaja voi käydä tsekkaamassa paikan. No niin, me ollaan kierretty kaksi geokätköä ja ensimmäinen löydettiin, toinen jäi vielä löytämättä, se jäi nyt vähän harmittamaan. Luovutettiin ja nyt ollaan kolmannen äärellä. Ja tälle reissulle kannattaa varata hyvin aikaa, ehkä vähän evästä, jos tulee nälkä, kun tähän saa aikaa kulumaan. Ja puhelimelle on hyvä ottaa varavirta pankki mukaan, koska se kuluttaa hyvin kanssa akkua, kun se sovellus on auki. Ja ihan pikkasen voi ottaa myös ekstra hermoja. Ehdottomasti. Ei menetä niitä sitten, jos se kätkö ei löydykään. Ja tosiaan muistakaa merkata sinne sovellukseen myös ne kätköt, mitkä ei löytynyt, ja ne voi auttaa sitten sitä kätkön piilottajaa tsekkaamaan, että onko se mahdollisesti kadonnut vai onko vaan kyse siitä, että ei nyt vaan yksinkertaisesti löydetty sitä kätköä.